Hyvät herrat, minä olen kutsunut teidät ilmoittaakseni sangen ikävän uutisen. Tänne tulee reviisori. Ihmeellinen tapaus! Odottamaton uutinen, aivan aavistamatonta! Kertokaa nyt luojan tähden, mitä on tapahtunut? Tuskin olemme päässeet sisään, kun eräs nuori mies. Hyvännäköinen, siviilipukuinen nuori mies. Hyvännäköinen, siviilipukuinen nuori mies. Minä jo alan aavistaa ja sanon Piotr Ivanovitsille. Tässä on jotain. Piotr Ivanovits kysyy häneltä salavihkaa. Kuka tuo nuori mies on? Vlas vastaa. Se on! Reviisori! Tarkastaja! Ei.